Etiikka ohjaa oppimisanalytiikan käyttöä. Oppimisanalytiikka on monipuolinen ja hyödyllinen työkalu. Koska analytiikalla on vaikutuksia oppijoihin, täytyy sen eettinen ja turvallinen käyttö varmistaa. Laki luo raamit oppimisanalytiikan käytölle, mutta eettiset pelisäännöt täytyy sopia siellä, missä analytiikkaa käytetään. Keskeisiä periaatteita ovat oppijan etu sekä analytiikan läpinäkyvyys, turvallisuus ja vaikuttavuus. Oppijan etu ohjaa oppimisanalytiikan ja tekoälyn käyttöä. Henkilöstö ja oppijat on koulutettava käyttämään analytiikka- ja tekoälyratkaisuja. Koulutuksen ja yhteisen keskustelun avulla varmistetaan riittävä osaaminen ja toiminnan eettisyys. Oppijoiden tiedot ovat arvokkaita, ja niitä on käsiteltävä turvallisesti toiminnan kaikissa vaiheissa. Tietosuoja on meidän kaikkien vastuulla. Koulutuksen järjestäjän on määriteltävä, mitä tietoa kerätään, mihin sitä käytetään, miten tieto esitetään ja kuka tiedon näkee. Oppimisanalytiikan toimintaperiaatteiden on oltava läpinäkyviä ja ymmärrettäviä kaikille käyttäjille. Oppimisanalytiikkaa käytetään toiminnan tukena. Koulutuksen järjestäjät seuraavat säännöllisesti oppimisanalytiikan vaikuttavuutta. On arvioitava, onko kerätty tieto tarkoituksenmukaista ja tarvitaanko analytiikkaratkaisuihin muutoksia. Analytiikkaa kehitetään arvioinnin ja käyttäjäkokemuksen perusteella. Oppimisanalytiikan käytön perusperiaatteena on oikeudenmukaisuus. Eettisesti kestävä oppimisanalytiikka on toteutettu avoimesti ja vastuullisesti. Jokaisella käyttäjällä on vastuu analytiikan eettisestä käytöstä. Oletko sinä pohtinut oppimisanalytiikan eettisyyttä? Lue lisää osoitteesta oahanke.fi.